8. Ja nyppy vasen täys. 8. Oikealle yli nypyn 4 ja vasen nopee kirraa. Ja oikee täys. 8. Ja nyt oikee täys. 110. Oikee pitkä nopee kirraa. Ja vasen täys. 120. Oikee eri suppu vasen eri miinus. Ja oikee täys. 100. Nyt 4 oikee eri ahdas kivi sisällä. 110 ja hae vasen eri helppo. 200. Vasen pitkä eri jouhe yli nyky sisältä ja oikee eri ehkä helppo. Lyhyt. Pitkä eri jouhe yli nyky sisältä ja oikee eri ehkä helppo. Lyhyt. Yhdessä oikealle nyky vasen eri tarkkana. 8. Ja nyky vasen eri jouhe ja nyky vasemmalle 4 oikee hidas risteys. Ja vasen nopee. Toista nopee. 3. Ja oikee nopee. Ja nyt oikee täys. 7. Oikeelle 5. Oikee nopee. Täällä on niitä. Kaikki sisällä. 8. Ja oikee eri jouhee tukkuun. 7. Tai oikee eri 7. Ja vasen hidas. Ja vasen täys. 9. Nyt vasemmalle sukku. Oikee eri älä. 8. Oikee eri pyöree. 7. Oikeelle vasen pitkä hidas kive sisällä. 100. Oikee eri tiukka ahdas. Toista tiukka ahdas. 8. Ja vasen nopee kive sisällä ahdasta. Nopeen kiven sisällä ahdasta. 120 ja vasen eri ehkä jouhee ahdasta. 200. Vasen nopee kivi ulkona. Toista vasen nopee kivi ulkona. Ja oikee eri kiven sisällä. Jatkuu oikee eri ahdas kiven sisällä. 8. Ja vasen eri tiukka tukku. 8. Ai vasen eri jouhee tuki tulkona. Ja nyt kun täys, 100. Oikealle vasen nopee. 100. Ja vasen eri jouhee kanto ulkona. 7. Oikee eri ahdas yli nypin tukki. Oikee eri ahdas yli nypin tukki ulkona varovasti. Ja oikee eri ehkä jouhee 8. Oikee hidas risteys. Ulkona. 5. Vasen täys yli nypin 100. Vasen eri helppo yli nykyn 120. Vasen nopee. 8. Ja vasen täys. 200. Nyt oikee eri jouhee tosi ahdas. Toista nyt oikee eri jouhee tosi ahdas. Ja nyt täys. 100. Nyt täys. 250. Vasen eri yli nykyn. 5. Ja vasen eri ehkä pyöree tukku. Ja oikee täys yli nyky. 150. Ja nyt täys. 100. Nyt oikee pirupitkä eri miinus kirraa kirraa. Ja vasen täys. 7. Oikee eri tiukka ahdas. 8. Oikee eri suppu. Vasen eri tiukka ahdas. 5. Vasemmalle oikee eri miinus ahdas kivi ulkona. 7. Ja vasemmalle oikee eri miinus kivi sisällä suppu. Toista vasemmalle oikee eri miinus kivi sisällä suppu. Ja vasen eri lyhyt. 8. Nyppy 7. Ja oikee eri miinus yli nypyn suppu. Ja vasen eri miinus kirraa kirraa. 7. Vasemmalle 4 oikee hidas risteys takavino. 8. Ja vasen eri helppo. Oikee eri pyöree.
jatkuu oikein eri. Miinuskirraa, toista miinuskirraa. Nyt kun vasen eri helppo. Ja vasen eri helppo sisältä. 100. Ja nyt kun täys. 150. Oikein eri miinuskirraa. Ja nyt kun täys. 8. Vasen pitkä eri miinuskirraa. Pitkä eri miinuskirraa. Ei oo vielä maali.